niin, Tampesteri. Nyt on sellainen tilanne, että tarvitsisin teiltä pientä palvelusta. Eikä arvaattekin, nimittäin pitäisi hieman lauleskella. Miten se on, Tampere? Tuleeko teistä taustalauluja tänään? Alku on erittäin lupaava. Kokeillaan, te tiedätte todennäköisesti, miten tää menee. Tää on vaan kertosa, että tää on antikin, mutta tää pitää laulaa hemmetin lujaa. Kokeillaan, Tampere! Ensimmäinen yritys, joka jamppa laulaa meikäläisen perässä. Aika hyvä aloitus. Mutta me ei ole ihan vielä tyytyväisiä. Nimittäin eilen oltiin Mikkelissä. Ja siellä jengillä oli yllättävän lujaa, vaikka oli tällainen konserttisali, mutta jengistä lähti aika mukava metakka. Joten Tampere, lähteekö teistä lujempaa ääni kuin Mikkelissä, hä? Teillä on toinen yritys. Nyt te on oikeesti pakko laulaa, ei auta liikuttaa suuta niinku meikäläinen, vaan sitä ääntä pitää tulla! Kokeillaan! Voisi periaatteessa lopettaa, se oli sen verran hyvä. Mutta kun nyt kerran tehdään tätä live-DVD:tä ja täällä on mikrofoneja ympäri salia, ette varmaan huomannut, koska ne on hienosti piiloteltu sinne tänne. Mutta tässä on tarkoitus tallentaa varsinkin teidän esitystänne. Meidän esityshän nyt ei ole niin väliä, mutta se, että te olette tässä messissä, niin on tosi tärkeää.